Seinäjällä toimii säännöllisesti poikkeusolojen johtoryhmä ja erillinen koronaryhmä. Kokoonnumme päivittäin ja aina tarpeen mukaan. Päivitämme tilannetta ja teemme uusia ohjeita tarpeen mukaan. Ohjeet löytyvät seinäjoki.fi/korona. Ja totta kai henkilökunnalle on oma sisäinen intranetti kaiken aikaa. Ja näitä tiedotteita päivitämme. Myös Seinäjoki-konserni toimii poikkeusoloissa erittäin hyvin ja siellä varautuminen on jo toteutettu, jolloin turvaamme elintärkeät toiminnot myöskin poikkeusolojen aikana. Sosiaali- ja terveystoimeen panostamme jatkossa yhä enemmän ja myöskin varasairaala on valmiudessa käyttöön otettavaksi. Koulu toimii normaalisti, mutta etäopetuksena 1-3-luokkalaiset siltä osin kun tarvitsevat opetusta tai heidän vanhempansa ovat kriittisillä toimialoilla, tulevat normaalisti kouluun. Varhaiskasvatus toimii normaalisti ja siltä osin kun vanhemmat ovat lapsiaan sinne tuoneet. Ennen kaikkea suositellaan lähikontaktien välttämistä, mutta huolehditaan toisistamme ja varmistamme oman lähipiirimme ja naapurustomme hyvinvoinnin näissä poikkeusoloissa.